Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan 12. Zelda Wind Waker HD-läpipelujaksoa. Viime kerralla me seikkailtiin Windfall Islandilla, unlockattiin muun muassa pommeja. Mä voin vain näin hetkeksi tuonne, niin me päästään katselemaan, että nyt me voidaan heitellä täältä tämmöisiä pommeja. Mä yritän olla tuhlaamatta noita, koska pommeille voi olla jotain ihan oikeaakin käyttötarkoitusta. Nyt sitten kun me ollaan niitä pirateilta tosiaan suomeksi sanoen varastettu nuo pommit, me otetaan vene allemme, okei huono sanota, ja lähdetään tutkimaan, että mitä tapahtuu. Well then, all preparations are complete. You must meet with Jaboon and get Pearl from him before they arrive. Joo, niin tosiaan me ollaan kiipeilemässä tuota laivaan ja sitten me ollaan lähdössä katselemaan tuota sitä jotain helmeä. Mä soittelin muuten tuota Wind Wakeria tuossa jo valmiiksi, niin me lähdetään nyt Outset Islandiin, eli kotiin paluu olisi luvassa. Mutta joo, tosiaan, jos ette ole aiemmin seurailleet tätä mun Wind Waker-läpipeluuta, niin mä toivon, että te katsotte edes tästä videosta tämän alun, koska mä oon kehitellyt jotain ihan oikea informaatioasiakin, mikä on ihan hyvä tietää, jotta pysytte sitten tulevaisuudessa mun kanavan videoiden perässä, koska miehän teinkin tuossa kesällä semmosen pienemuotoisen infoiluvideon siitä, että meikäläinen on nykyään siis abi, eli lukion viimeisen vuoden opiskelija, mikä meinaa, että mun lukujärjestys ja tämmönen niinku elämän aikataulu on aika pirullisen täynnä tällä hetkellä. Mun päivät siis koostuu nyt oikeasti kokonaan siitä, että mie opiskelen, nukun, syön, yritän kuvata joskus videoita näin kavereita ja näin päin pois. Mä tosiaan kuvaan tätä videota keskiviikkona ja mulla on justiinsa alkanut tänä päivänä koulu, tänään on 11.8. Onhan lukenut vielä tuota Windowsin päivämäärää tuosta, mutta joo. Miksi tää on teidän oleellista tietää, niin ihan vaan siitä simppelistä syystä, että nyt kun meikäläinen on tosiaan abi, niin se saattaa meinata sitä, että näitä videoita tänne kanavalle ei ehkä pumpsahtele samaan tahtiin kuin aina ennen. Minä on kovasti yrittänyt, ja kovasti yritänkin, että mä saisin tän 2 videota per viikko, koska se on ollut tähän mennessä semmonen oikein hyvä tahti, ja se on ollut mulle ihan mahdollinen, mutta nyt tosiaan kun nämä opinnot alkaa, niin toivottavasti mulla riittää aika. Mä voin päivitellä aina vaikka tän videon tai sitten sen kesäisen infoiluvideon descriptionin just niinku sen hetkisiä tietoja videoaikataulusta, joten mä en niitä nyt rupea käymään tässä lävitte, koska mun mielestä on ihan täysin tarpeetonta, tiedättekö, kertoa tietoja, jotka todennäköisesti muuttuu hetken kuluttua, että nyt mennään vaan sen mukaan, miten mä jaksan ja kerkeän. Koska tosiaan koulu on tietenkin mulle nyt se numero yksi prioriteetti, niin minä en pysty valitettavasti koko aikaa käyttämään näiden videoiden kuvaamiseen. Tosiaan se tosi sääli, koska videoita on kauhean hauska kuvata ja meikäläinen tykkää siitä, mutta joskus on vaan muita hommia. Mutta joo, siinäpä semmonen suurin informaatioasia, että tiivistetysti voitaisiin sanoa sillä tavalla, että jos kanavalle ei tipu 2 videota per viikko, niin mä olisin hyvin iloinen, jos te ette olisi tuota aseet sojossa kirveet koholla siellä kommenttikentässä jo haukkumassa meikää. Ihan pystyy siitä, että en ole saanut näitä viikoittaisia videoita pidettyä niin kuin lupailen, mutta joo. Ymmärtäkää tosiaan se, että mä oon vaan tavallinen tylsä koululainen ja mulla on tavallisia tylsiä opiskelujuttuja. Jos joskus menette itsekin lukioon, niin siinä välissä viimeistään kun ylioppilaskirjoitukset koittaa, niin tiedätte kyllä, että minkä takia minä en tässä välissä juuri pystynyt näitä videoita niinkään nauhoittamaan. Ja tokihan olisi siis aina mahdollista, tai en välttämättä, siis mä en voi tietenkään sanoa, että, tai siis niin, mä en uskalla mennä sanomaan, että multa nyt hirveästi tippuiskaan tää tuota videotahti, koska voihan se olla, että mä kerkään, mutta mä en niinku, mä en tavallaan taho myöskään liikaa toiveita elätellä, koska kaikki on mahdollista. Mä en ole vielä ikinä ollut tämmöisessä tilanteessa siis, että mulla olisi tuota, niinku tämmöset suomeksi sanoen elämän tärkeimmät kokeet tulossa. Niin joskus on vaan vähän pakko priorisoida sitä ajankäyttöä, että mä yritän aikatauluttaa mun elämää tosiaan justiinsa sille, että meikäläinen saa tuota sen 2 viikoittaista videota ja sitten joskus vielä mahdollisesti viimeinen viikon lopulle. Mutta joo, vieläköhän voi puhua samasta asiasta pidempään, ei ehkä puhuta samasta asiasta pidempään. Tietäkää, että aikataulut ovat nyt hyvin hakusessa. Joo. Mutta tosiaan viime videoon oli tullut ihan oikeita kommenttejakin, mikä on taas ihanaa. Kommentoikaa vaan tähänkin videoon muuten mahdollisimman paljon, meikäläinen sitten lueskelee niitä. Lauri Mäkynen oli laittanut, että vihdoin. Joo, tosiaan pelailusta saattoi olla pikkumuotoinen tauko, joten kyllähän tätä Zeldaa oli kerätty jo odotella, mutta hyvä jos nappasi viime jakso. Sitten Lenny Gu oli laittanut, että pikkukuvassa lukee 11 ja otsikossa 10. Tää on mulla hyvin yleistä, että joskus kun mä teen aina sillä tavalla, että mä edellisen videon otsikon vaan kopioin suoraan, koska siinä on kaikki niinku, siinä lukee aina se pelin nimi oikein, tuo Legend of Zelda The Wind Waker HD #jaksonumero. Mä en jaksa kirjoittaa sitä joka kerta, niin mä vaan kopioin aina suoraan sen edellisen otsikon, ja sitten mä vaihan siihen
videon siis otsikon, ja sitten mä vaihan siihen samalla tuon jaksonumeron. Niin joskus käy sillä tavalla, että meikäläinen kun kiirassa, että kun uploadaa videoita, niin saattaa unohtua kokonaan vaikka just vaihtaa otsikko tai sitten se jaksonumero. Mutta aina jos kommentoitte, niin mien sieltä korjaile, mutta että nämä on tämmöisiä ihan perusyleisiä virheitä, joita mulla sattuu, ei kannata suoraan hätäillä. Ja Tuukkalolilla on kirjoittanut kans, että on jo ehtinytkin kyllä odottamaan tätä läpipeluuta. Se on vallan mainiota, mikäli Teldelle on ollut kysyntää. Ja mä sain tuhlettua melkein kokonaan tämän laivamatkan siihen, että mä selittelin jostain, koska sitten tässä Windwakerissähän on tosi paljon tätä purjehtimista. Ja te oottekin varmaan tottuneet siihen, että mä en aina ole mikään ehkä absoluuttisesti aivan paras näistä purjehtimisjutuista. Ei purjehtimisjutuissa, mutta joskus kun on tämmöistä, niin kuin, että pelissä ei tapahdu mitään, niin tämmöisen jutun keksiminen saattaa osoittautua aavistuksen vaikeaksi hommaksi, mutta ei se mitään. Toisaalta siis tätä on kyllä edelleen aivan ihana seurata, koska mä oon siitä nyt varmaan joka jaksossa puhunut, että Wind Wakerissa on ihan mahdottoman kaunis tää meri. Ja tää on niinku siis, mä rakastan sitä, miten elävä tää on. Aina kun pelaa Wind Wakeria, niin siis mä meinaan legit välillä unohtaa, että tää on Wii U-peli. Eihän tää graafisesti missään nimessä kauneimmasta päästä todellakaan ole, että tää on hirveän niinku siis. Tää on niinku siis, se minkä takia tää on niin nätti. Koska siis tää grafiikka ei niinku ole mitään maailman yksityiskohtaisinta, mutta tää on just tämmöstä Nintendolle tyypillistä, tosi hyvällä tavalla yksinkertaistettua. Tämähän oli tosiaan alun perin Nintendo GameCubein peli, ja Nintendo on kyllä tehnyt pieniä ihmeitä sen kanssa, että ne on saanut tän toimimaan. Mä muuten käänsin ehkä pikkusen väärään suuntaan tätä tuulta. Mä käänsin sen tuonne Southwestiin, vaikka se olisi pitänyt pistää pelkkään niinku Southiin. Mä voin yrittää lukea, se on niinku koillinen kaukka lounaaseen. Olin kääntänyt tuulen, vaikka mä olisi pitänyt kääntää vaan länteen. Apua. Siis ilman suunnat on tarpeeksi vaikeita jo suomeksikin, mutta nyt sitten kun tässä samat jutut täytyisi yrittää möngirtää in English, niin se ei ainakaan toimi. Te olette todennäköisesti tämän läpipelun aikana huomanneet, että mun englanti on ihan niinku naurettava huono. Itse asiassa, nyt kun mä osaan soittaa tän tuulihymnin, niin käännetäänpä tää suoraan tänne länteen päin, niin me päästään ihan pikkusen nopeammin perille. Mun pitäisi tosiaan hommata se nopeampi purje, jonka olisi voinut voittaa joskus siitä huutokaupasta, mutta arvakkaan pukkaan ei tietenkään jaksanut käydä silloin hakemassa sitä. Mutta mun täytyy jossain kohin käydä, koska siis se nopeampi purje tekee semmoisen pienen tempun, että joka kerta kun me tuuli puhaltaa aina siihen suuntaan, johon me halutaan mennä ja ollaan menossa, se on hyvä homma. Have you noticed, Lare? Morning hasn't broken since we arrived at Great Fish Isle. Landed was no rabbits by monsters. Ai okei, okay, aika on jäätynyt. Se on hyvä homma. Perhaps this is the curse that Valu spoke of. Okei, okay, no se on hyvä tietää. Joo, saattaa olla joku kirous eikä mitään. Ja okei, okay, meidän pitää ensiksi käydä näkemässä perhettä, koska onhan siitä ollut pitkä aika, kun me ollaan viimeksi sitä meidän mummoa nähty. Ja katsotaan, onko mä niin pihalla, että mä oon jo unohtanut, missä talossa tää Link asuu. No ei, leikataanpa nää puut tästä niin kuin hyvä lapsenlapsi tekisi. Sitten lähdetään katsomaan, että mitä täällä tapahtuu, onko mummo vielä hengissä. Voin kuvitella, että hän on ollut aavistuksen huolissaan sitä Arylista, meidän siskosta, minun siskostani. Siellähän tuo mummo nukkuu, mitä hän haluaa. Oh, taitaa nähdä jotain unta. Lare, Aryl, don't go, don't leave. Oi ei, mummo on siellä ihan yksistään. Tai mitäs mä puhun sille uudestaan? Tää on nyt jossain ihan unessa. Pitäisikö mun... Saanko mä kenties otettua mun inventorista jotain? Items? Mulla ei oo pullossa mitään. Okei, mitenhän me saadaan tuo mummo heräämään, koska sille pitää todennäköisesti jotain antaa, että se herää. Saanko mä tuosta liedeltä jotain, onko siinä jotain soppaa? Pystynkö mä kahmasemaan, jos mä vaihan mun pullon X:ään, niin voinko mä yrittää kahmasta tuosta? En voi. Jos mä käytän tyhjää pulloa, pistetään se hengittämään, ei pysty, okei. Tehdäänpä semmoinen temppu, koska ihmiset herää aina, kun niiden päälle kaataa vettä. Mikä on tietenkin hyvä homma. Ihmisten päälle kannattaa aina kaataa vettä, niin mä pääkään hakemassa pullollisen vettä ja katsellaan sen sille, että pystyttäisikö me herättämään tuo meidän mummo. Tää on taas, kun tosiaan siis mä en oo pelannut Wind Wakeria koskaan näin pitkälle, niin meitsihän on aivan niinku aivan hakusessa se, että miten tää homma toimii. Bottle of water. Sillä voisi kyllä niinku jotain kuivuneita asioita, niinku vaikka meikä vitsejä, ei kun siis jotain kuivuneita asioita tosiaan parannella. Koska mä luulisin, että tuolle mummolle täytyy seurauksen mennä puhumaan. Jos ei, niin sitten mä luulen, että esimerkiksi miekan käyttäminen ei ole tässä tilanteessa nyt se oikea tapa. Mutta yritetäänpä, jos mä menen tähän viereen ja nyt
painan X:ää. Tapahtuko mitään? Ei tapahtunut yhtään mitään. Antaiskohan tähän peli jotain? Mä en pysty kuitenkaan nukkumaan tässä. En pysty. Okei, tehdäänpä sillä tavalla, että meikäläinen pohtii pikkusen off-kameralla, että miten tää toimii, ja jatketaan sitten, kun mä oon keksinyt, että mitä tässä pohjin pitää oikein tehdä. No niin, tuota tosiaan meikäläinen tutkiskeli tuossa vähän netistä, koska mä en oikeasti mennyt keksiä, mitä tässä pitää tehdä, niin siis tämän isoäidin herättäminen on siis nähtävästi sidequesti. Meillä olisi jossain kohden ollut mahdollista napata tommosia niinku keijuja noihin purnukkoihin, ja me voitais niiden keijujen avulla, tiedättekö, herättää tuo isoäiti. Se on siis sairastunut, mutta ne keijut pystyy niinku palauttamaan tai parantamaan sen sairauden, mutta meillä ei oo niitä keijuja. Tai mitä ikinä on fairy, eikö se ole keiju tai joku, tiedä, joku henki tai vastaava. Mutta jos meillä ei oo niitä, niin meidän täytyy sitten nyt vaan lähteä jatkamaan matkaa. No eikä se haittaa mitään. Jos me... Siis, mutta mä oon tavallaan kyllä jopa vähän surullinen, koska mä voisin halunnut tehdä ton sidequestin, mutta puhutaan tälle kaverille. From the sounds of things, the cave where Jabun is hiding must be blocked by some son of... okei. Okay. Eli joo, me saatiin niitä... mitä nää nyt on? Saatiin haltuumme näitä pommeja. Niin nyt jos me lähdetään kattelemaan tätä saarta ympäri, koska tää laivahan puhuu meille, että se olisi jossain tässä kaaren lähellä, siis tämän käynti sinne paikkaan, niin katsellaanpa. Mä luulisin, että se on ihan hyvin näkyvissä, koska Zelda-pelit osaa kyllä olla välillä tosi mystisiä. Nyt muuten se, että on pommi tuonne R, niin me voidaan heti. Ja tässä on joku pyörä. Okei, jos tuo ei ole maailman ilmiselvin asia, niin otetaanpa ja lähdetään katselemaan, että saataisiko me tuhottua tuo. Koska siis, me ollaan edelleenkin siis ehtimässä jotain hemmetin veden henkeä. Mä en yhtään tiedä, mikä tuo... me saadaan tämmönen hanura, herranjestas. Onpas kätevää. Yritetäänpä tähän tuohon heikkoon kohtaan ja ammutaan. Mä en tiedä yhtään montako kertaa siihen pitää osua, mutta mä osun siihen kerran, niin se tuhoutu. Okei, musta tuntuu, että mun pitää kolmeen tommoseen kohtaan osua. Ja se ei nähtävästi myöskään ole kovin tarkka. Mä siis aina tämmösiä, jossa on niinku rajallinen määrä ammuksia tai muuta vastaavaa, niin mua pelottaa aivan hitosti, että jos mä tuhlaan mun kaikki ammukset. Mutta ei, nyt mä saatiin avattua tuossa sisäänkäyty tonne luolaan. Lähdetään katsomaan, että mikä siellä on. Tämä on tosiaan niinku perinteistä Zelda-tyyliä, että merkataan tuommoisella isolla vesipyörteellä. No siinä, mitähän sitten voisi tehdä? No joo, ei se mitään, se on hyvä, että tässä on nämä putslet semmosia riittävän selkeitä. Ja nyt on nätin näköinen, täällä on joku disko menossa täällä paikassa. Ja siis, tuolla välkkyy joku. Tämmönen oli meidän vedenjumala. Mä en tiedä, mitä tuo yrittää puhua. Well met indeed, Jabun. I'm pleased to see that you're safe. Ai niin, tää oli tosiaan uhattuna. Otanpa vähän, mitä tää puhuu. Yes, it seems Ganon has returned. There can be no other... No, nämä on selvästi tekemässä suoria johtopäätöksiä. Unfortunately, okei. Okay. Mä en ymmärrä yhtään, siis tää meidän laiva näyttää ymmärtämään tätä muinaista puhetta. Minä en ymmärrä, se voisi suomentaa. The one I've brought with me has no connection to the legendary one. Eikö me ollakaan se legendaari? Mitä täällä puhutaan? And yet I sense great promise in her it. This one possess it. No se on hyvä, että tää sentään luottaa meihin. Ja tää kaveri vetää nyt aivan jotain psykooseja, okei? Okay? I do, it is the only way. Ei mitään. Sovitaan, että sä annat sen kristallin meille ja me ollaan sillä selvä. Eli... Paitsi että se heittää jotain no niin siinä. Koska nyt kun me saadaan tuo kristalli, niin onko tää jopa toinen tämmönen, koska näitä kristalleja, mä en oo varma, onko se selitetty jopa jossain kohdassa, että mihin näitä tarvitaan. Jos on selitetty, niin mä en oo huomannut, ei se mitään. You got Nairu's Pearl. Tää on joku vedenhenki, okei. Okay. Tää ei ollut vissiin sen ihmeellisempi ukkeli, mehän vaan lepäämään. Aina, että mä vaan nyt mietin, että me tuhottiin isäkäyty tänne sun luolaan, niin pitäisikö meidän korjata se jotenkin? So that fall rain and endless night were dead elements of curse that brought us. Okei, siis Ganon on antanut meille jonkun kirouksen, tai langettanut tänne jonkun kirouksen, ja sen takia minä viikamalla, ei ole kiva homma, ja tuo kaveri pelteli menemään. Mut siis, miten tää luola nyt toimii? Mä vähän pelkään tuon veden hengen puolesta. Ganon's curse has been broken by the power of the Pearl. No niin, Pearl. Ei Pearl, vaan Pearl, koska hyvä tietää. Meidän täytyy nyt lähteä sitten etsimään lisää näitä helmiä. No niin, se on kiva homma ja me päästään täältä maista näkemään. Mä en halunnut hypätä järveen, mutta katsotaanpa, jos mä katselen tätä mappia, niin täällä on kolme erilaista
ilmiä, jotka meidän pitää käydä hommaamassa. No mutta joo, tehdään sitten sillä tavalla, että mä voisin lopetella tämän jakson The Legend of Zelda The Wind Waker HD-läpipeluuta tähän. Meikäläinen teilaa seuraavissa jaksoissa sitten noiden helmien perään ja jätetään sitten katselemaan, että mitä niillä on tarjottavaa. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta tulevaisuuteen saakka. Ja oli Lauri. Me nähdään silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!